45 senttiä leveän akvaarion tilavuus ei ole suuren suuri, mutta sinnekin voi sijoittaa joitain kalalajeja ja selkärangattomia. Tässä yksi vaihtoehto altaan kalastosta. Mansikkaraspora on parisenttiseksi kasvava pieni parvikala, joka liikkuu aktiivisesti ja kaipaa altaaseen mielellään runsaasti kasveja. Parven kooksi esimerkiksi 10-12 kalaa. Toinen pieni rasporalaji on raitaraspora, joka on käytökseltään hyvin samankaltainen mansikkarasporan kanssa. Nämä kaksi lajia sopivat kivasti yhteen ja antavat altaaseen elämää ja mielenkiintoista katseltavaa. Rasporoiden lisäksi altaan pohjapinta-alaa voisi hallita yksi ruskohara. Laji on passiivinen liikkuja ja se kaipaa muutaman piilopaikan altaan pohjalle. Lisäksi akvaarioon voisi laittaa ryhmän kypärälevä-kotiloita, sillä ne syövät levää ja toimivat täten jonkinlaisena talonmiehinä akvaariossa. Tällaisen porukan kanssa altaan pH saisi olla 7 tuntumassa. Veden tulisi olla pehmeää ja lämpötilaltaan 22-24 astetta. Ruokana pakastetut, kuivatut ja elävät pienet selkärangattomat sekä laadukkaat hiutalle ruuat. Ruskohara saattaa kaivata myös pohjakalojen rae- ja tablettiruokia. Kaikista näistä lajeista löydät tarkemmat hoitovideonsa verkkosivuiltamme ja YouTube-kanavaltamme.